Moikka! SEAMKiin on perustettu osuuskunta, johon voi liittyä SEAMKin opiskelijat tai SEAMKin henkilökunta. Tähän me kuullaan asiasta lisää. Mennään sisään. Ihan ensimmäisenä voisit esitellä itsesi. Kuka oot ja mitä teet? No hei vaan, mä oon Elina Ojala. Ja mä oon täällä SEAMKissa liiketoiminta- ja kulttuuriyksikössä lehtorina. Ja sitten mä oon myöskin SEAMK-osuuskunnan koordinaattorina. Joo. Meitä kiinnostaisi toi SEAMKin osuuskunta, että miten se toimii ja mitä se mahdollistaa? No se on aivan uunituore juttu. Sitä on perustettu tässä talven aikana. Se on semmoinen mahdollisuus opiskelijoille ja henkilökunnan jäsenille, että ne voi ihan vapaaehtoisesti tulla siihen mukaan. Jos heillä on joku yritysidea tai palvelutuote, mitä haluavat lähteä myymään, niin he voivat sen tehdä. Itse etsivät asiakkaansa ja laskuttavat sitten osuuskunnan kautta. Ja heidän ei tarvitse omaa Y-tunnusta hankkia, vaan he toimii tämän SEAMK-osuuskunnan Y-tunnuksen alaisuudessa. Ja sitten me pyritään siihen, että se on hyvin tämmöistä yhteisöllistä toimintaa, että siellä niin kun saavat kanssa opiskelijoista vertaistukea ja on asiantuntijapalveluita saatavissa. Ja meillä on semmoinen tapa myöskin, että kerran kuukaudessa niin SEAMK, joka on hyvin yrittäjähenkinen ja kuuluu ihan meidän arvoihin, niin me järjestetään opiskelijoille tämmöinen keskustelutilaisuus kerran kuukaudessa, jossa kaikki yrittäjähenkiset opiskelijat voi kokoontua. Ja siellä meillä on sitten yleensä joku asiantuntija vierailevana tähtenä ja sitten keskustellaan niistä yritysideoista. Eli pyritään siihen, että yhteisöllisesti katsotaan niin kuin asioita ja että tämmöinen tuore, rohkea yrittäjä ei kokisi oloaan yksinäiseksi, vaan hänellä olisi se tukiverkosto ympärillä. En ole aikaisemmin törmännyt tämmöiseen. Onko tätä paljon niin kuin muualla Suomessa korkeakouluissa? No, se on hyvä kysymys. Osuuskunta, yrityksiä ja toimintaa on toki eri oppilaitoksissa, niin esimerkiksi toisella asteella kuin korkea-asteellakin, mutta aika usein ne on tämmöisiä niin kuin työosuuskuntia, jossa sitten asiakasvirtaa tulee sillä tavalla niille opiskelijoille, että ne on suoraan kytketty jotenkin se osuuskuntatoiminta osaksi heidän opintojaan. Ja sitä kautta sitten asiakkaatkin löytää sinne oppilaitokseen helpommin, kun tiedetään, että tältä oppilaitokselta pystyy niin kuin tilaamaan palveluja osuuskunnan kautta. Eli SEAMKin osuuskuntatoiminta, kun on tämmöistä laskutusosuuskuntatoimintaa ja perustuu siihen vapaaehtoisuuteen, niin se on vähän erityyppisesti rakennettu ja niitä ei kovin paljon ainakaan me ei olla löydetty, että ihan ainakaan prikulleen samanlaisella toimintamallilla olisi olemassa. Et itse asiassa niin me ollaan New Knowledge Interface-hankkeen kautta niin kuin kehittämässä tässä semmoista toimintamallia, jota olisi sitten hyvä tarjota myöskin muille oppilaitoksille jatkossa. Tietysti Seinäjoki on yrittäjäkaupunki, niin onko sulla vinkkejä tai tämmöistä, että miten alueen yrittäjät hyötyisivät tästä osuuskunnasta? Joo, meidän opiskelijat tulee toki monet Etelä-Pohjanmaalta, mutta ihan ympäri Suomen ja ilman muuta he laskuttaa asiakkaita eri toimialoilta, mitä nyt tekevätkään sitten liikeideanaan, eli sitä kautta niin kuin palvelevat ihan suoraan niin kuin yrityksiä tai kuluttajia, johtuen nyt siitä heidän liikeideastaan, että kyllä yhteistyössä kovasti ollaan sitäkin kautta yritysten kanssa. Ihan aluksi sä voisit esitellä itsesi, että kuka sä oot ja mitä sä teet tässä osuuskunnassa? Eli mä oon Jaakko Viljanen ja osuuskunnassa on hallituksessa ja sitten mun yritysideani tässä on, että mä teen valokuvaus- ja videokuvaushommia ja ehkä jotain somepostausjuttuja kanssa, kaikenlaista tämmöistä mediaa. Miten sä innostuit tästä osuuskunnan yrittäjyydestä? No heti kun mä kuulin, että tällainen oltaisiin tämän perustamassa, niin mä halusin päästä tähän mukaan, koska mulla oli paljon kaikenlaisia yritysideoita, mitä mä halusin päästä niin kuin testaamaan ja kehittämään ja myös sit verkostoitumaan tässä yhteisössä sit paremmin. Ja näin se on, joo.
Millaisia projekteja sulla on nyt sitten käynnissä? Mitä tämä osuuskunta on mahdollista? Nyt siis tämä osuuskunnan ensimmäinen projekti, mikä tässä nyt on just meneillään, niin mä oon siinä projektipäällikköön ja me tehdään 4 kulttuurituottaja-opiskelijan kanssa Etelä-Pohjanmaan kauppakamarilla tällaisia heidän 70-vuotisjuhlavideoita. Et me kuvataan heidän tämän vuoden tapahtumista tällainen kooste, missä on kaikesta vähän jotain. Ja sitten tällainen 70-vuotishistoriikkivideo, missä sitten kerrotaan heitä taipaleestaan 70 vuoden aikana. Joo. Okei. Minkälaisia sitten on tulevaisuuden suunnitelmat? Oletko ajatellut työllistää itse yrittäjän? No, tarkoitus olisi, että tämä video- ja valokuvaushomma varmasti jatkuu. Ja sitten jos jotain muuta ilmaantuu, niin se varmasti jää siihen sit lisäksi. Et, joo, kyllä. Joo. Kiitoksia haastattelusta. Kiitos tästä.